No niin, Jumalan armo ja rauha olkoon kaikkien kanssa. Ja, mitähän minun pitää sanoa, mutta niin, joka tapauksessa meillä on nyt ensimmäisenä, niin kerron, että meillä on Pirkko Kaura on täällä julistamassa Jumalan sanaa, ja Ilpo on musiikissa, ja Esa-Matiaskin on ilmeisesti musiikissa. Ja, ai, olet hengessä mukana. No sekin on hyvä. Ja sitten meillä on täällä vähän todistuksia ja erilaisia pieniä juttuja tähän väliin sitten. Mutta aloitetaan rukouksella tässä. Ja jokainen rukoilee tyylillänsä ja mennään vapaasti sen mukaan, mitä kukakin kokee. Voi rukoilla ääneen tai hiljaa tai kuinka vaan. Joo, taivaallinen Isä, Jeesuksen Kristuksen nimessä me tullaan sinun eteesi ja Herra, me ylistämme sinua, sinun pyhää nimeäsi ja me annamme Herra sinulle kaiken kunnian, kaiken kiitoksen, kaiken ylistyksen. Herra, kiitos siitä, siunaat Pirkon, voitelet hän oikein pyhällä hengellä jälleen tähän tilaisuuteen ja puhu Herra hänen kauttansa ja kiitos siitä, että Herra, sä oot tosiaan antanut sanoman tähänkin iltaan ja me tiedetään, että Herra, sinä haluat puhua tälle kansalle ja tälle seurakunnalle tänä iltana. Kiitos siitä, Herra, että siunaat tosiaan nämä laulut ja todistukset ja Herra, sä näet meidän jokaisen rukousaiheet ja pyynnöt sinun puoleesi ja Herra, kiitos siitä, että me saamme oikein jättää kaikki murheet ja kiitosaiheet ja kaikki, mitä meillä on, niin Herra, sinun käsisi ja kiittää siitä, että Herra, sinä kuulet ja sinä näet ja sinä tulet ilmestymään. Ja Herra, sä näet niin sen ystävä, joka on pyytänyt rukousta terveytensä puolesta, niin me tuomme tämän ristiina jälleen Herra sinun eteesi ja Herra, sinä olet voimallinen koskettamaan häntä parantavalla voimalla tänä iltana ja me tiedetään, että lääkärit on antanut huonon lausunnon. Lääkärit ei voi enää oikein mitään tehdä, mutta Herra, sinulla on viimeinen sana ja sinä, Herra, voit ilmestyä, koskettaa, parantaa, muuttaa hänen elämänsä. Ja me oikein Jeesuksen nimessä nousemme kaikkien sairauden valtoja ja voimia vastaan ja vetoamme Jeesuksen vereen Jumalan rakkauteen ja kiitos siitä, Herra, että sinä olet kantanut ristille kaikki ristiinan sairaudet ja hänen vaivansa ja kipunsa. Kiitos siitä, että Herra, hän saa tällä hetkellä oikein tuntea, että hänen puolestaan rukoillaan ja häntä siunataan. Ja Herra, anna hänen rohkeutta ja voimaa ja toivoa ja tulevaisuutta. Kiitos siitä, että siunaat nyt ja tulevina päivinä häntä kaikilla taivaallisella siunauksella. Ylistys ja kunnia sinulle, Isä, Poika ja Pyhä Henki. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Joo, jos sä Ilpo aloitat vaikka parilla laulua tässä ja sitten Susannalla oli se infojuttu ja sitten otetaan taas laulu siinä välissä vaikka ja Leenalla oli sitten todistus tai oma kertomus siihen sitten. Niin. Ja sullakin oli. No hyvä. Mutta otetaan nämä laulut tässä ensiksi ja sitten vaikka sen jälkeen Susanna. Laulu nimeltä Pidä ristissä kiinni ja se on meillä uskovilla aika tärkeää. Ilman ristiä ei ole mitään oikeasti. Pidä rististä kiinni kun ahdistaa. Jeesus ei jätä sua milloinkaan. Vaikka järkes ei riitä, niin kiitä ja kiitä, kohta Jerikon muuri sortuu. Pidä rististä kiinni ja voimaa sitä ylhäältä anovalle annetaan. Sillä Herra ei muutu, eikä sulta mitään puutu, vaikka uskosi joskus. Masennuksen hautaa. Mutta jos on tänään vaikeaa, niin jo hetken päästä helpottaa. Kolkatan risti takaisin ja veri Jeesukseen. Pidä risti
pidä kiinni, kun ahdistaa. Jeesus ei jätä sua milloinkaan, vaikka järkes ei riitä, niin kiitä ja kiitä, koska Jerikon muuri sortuu. Pidä rististä kiinni ja voimaa saa, sitä ylhäältä anovalle annetaan, sillä Herra ei muutu eikä sulta mitään puutu, koska uskosi joskus on. Täällä matojen keskellä me tallataan ja itse vihta housu jaksaa muistuttaa. Meinaatko oikeesti päästä sä karitsan pöytään? Kuule, olen vain heikko syntinen, mutta verellä pesty Jeesuksen. Hänen kanssaan olen matkalla paikkaan. Pidä rististä kiinni, kun ahdistaa. Jeesus ei jätä sua milloinkaan, vaikka järkes ei riitä, niin kiitä ja kiitä, koska Jerikon muuri sortuu. Pidä rististä kiinni ja voimaansa, sitä ylhäältä anovalle annetaan, sillä Herra ei muutu eikä sulta mitään puutu. Tuossa vähän ajatellut, että mulla on varmaan ollut korona, kun tuo yskä on semmoista. Aina viimekin yönä piti yskiä niin kuin, että välillä ahdistaa ja välillä ei. Mutta eihän se mitään haittaa, eihän se ole korona vaan, jos on korona. Voihan se olla tavallinen tauti. En nyt sitä tänne tullut ruikuttamaan, vaan laulan seuraavaksi Tuhla ja poika. Mitenkin se meni? Niin kuin tuhlaaja poika kaiken tuhlasin, saako tällainen tulla vielä takaisin? Jeesus ristisi juurella itkien, sulta anteeksi hänelle. Lähtee. Huokaukset köyhän sydämen. Ylös taivaaseen kohoaa. Voiko onneton purjaa syntinen edes armoa odottaa? Niin kuin tuhlaaja poika kaiken tuhlasin, saako tällainen tulla vielä takaisin? Jeesus ristisi juurella itkien, sulta anteeksi anelen. Herra, tässä kun katselen taaksepäin, paljon tuskaa ja vaivaa näen. Olin ylpeä, ahne ja halusin lisää vain synnin hedelmää. Niin kuin tuhlaaja poika kaiken tuhlasin, saako tällainen tulla vielä takaisin? Jeesus ristisi juurella itkien, sulta anteeksi. Koskettaa veri haavojas uudestaan. Tahdon syntini sulle tunnustaa ja ristin tielle taas kulkemaan. Niin kuin tuhlaaja poika kaikkea.
ymmärsin, saako tällainen tulla vielä takaisin. Jeesus ristisi juurella itkien, sulta anteeksi anelen. Niin kuin tuhlaaja poika kaiken tuhlasin, saako tällainen tulla vielä takaisin. Jeesus ristisi juurella itkien, sulta anteeksi anelen. Sulta anteeksi anelen. Sulta anteeksi anelen. No niin, rauhaa sisaret ja veljet. Mä oon Oikarin Susanna, jos joku ei mua vielä tunne. Ja mulla on tiedotusasia, eli me ollaan menossa Seinäjoelle Keskustorin paviljongille evankelioimaan vauhtia jo perjantaina, eli 19.7. Ja se paviljonki on varattu nyt kello 14-18. Siellä on puhetta, todistuksia, musiikkia, tarkoitus olla, ja äänentoisto ja teltta sinne on tulossa sen paviljongin lisäksi paikalle, ja toivotaan, että sinne tulisi seurakunnasta mahdollisimman moni innokas paikalle, että siellä tarvitaan myös, on hyvä lähteä kiertämään, jakamaan raktaatteja, keskustelemaan ihmisten kanssa, että mahdollisimman moni saisi tulla siellä uskoon, jos ei ole, saisi kuulla evankeliumin, toki Herra tekee työn, me ollaan vaan ansiottomia palvelijoita, mutta että ollaan valona ja suolana Seinäjoen vauhtiajoja aikaan siellä. Ja sain Seinäjoen kaupungilta sellaista tietoa, että siellä joku muu evankeliointiporukka on sitten lauantaina tulossa, mutta se on siihen paviljongille, mutta se on hyvä, että se on kansotettu sekä perjantaina että lauantaina, mutta tämä perjantai on tosiaan meille nyt varattuna sitten. Ei, jos sinne nyt jää sitten sellaisia, jotka ei ole uskossa, niin vielä lauantaina. kyllä, joo. Joo, että, ja mun yhteystiedot löytyy kotiseurakunnan nettisivuilta. Muhun voi olla yhteyksissä, jos kokee, tai täällä voi nykäistä hihasta myös kokee, että haluaa siellä olla mukana. Ja että saataisiin pikkusen jonkunnäköistä runkoakin, ei nyt mitään tiukkaa runkoa siihen laiteta, mutta että pikkusen jonkunnäköistä runkoa, että kuka siellä puhuu ja laulaa mitenkin. Ja Ilpo voi olla myös yhteyksissä, varsinkin musiikkiin liittyvissä asioissa, että hän on musiikki vastaava siinä tapahtumassa. Joo. Tämmöinen tiedotusasia. Siunausta kaikille. Kerron vähän siitä provinssissa, kun tuli uskoa porukkaa. Joo, provinssissa olin 3 päivää tuossa evankelioimassa, ja Laasasen Leena oli siellä kanssa, ja kerron lyhyesti pyynnöstä, että siellä tuli tosiaan väkeä uskoa. En tiedä, varmasti moni sisar ja veli siellä muutkin johdatti porukkaa uskoon, että itse sain siunata yhteensä 12 henkilöä uskon tielle, yksin tai Leenan kanssa. Kiitos Herralle, että minä en pysty mitään ja Jeesus pystyy kaiken, mutta tänä päivänä tuommoisessa rokkitapahtumassakin väkeä pelastuu, ja me uskotaan, että vauhtiajoissa tulee pelastumaan ihan yhtä lailla, ja se paviljonkin tapahtuman jälkeen itse ainakin aion myös jalakautua sinne ihmisten vestarikansan pariin myös vauhtiajoissa. Ja saattaa olla, että lauantainakin, jos Herra johtaa. Mm. Aamen. Joo, siellä oli, mä vielä kerron, provinssi oli aika jännittävä mulle, kun mä olen lastentarhanopettaja, en ole ihan tottunut. Se oli ihan niin kuin olisi kadotuksen porteille tultu. Se oli niin hurjaa. Ja mä sitten levähtelin yhden kerran eilen autossa siellä, kun me oltiin aina 2 asti yöllä, niin tuntui, että ei jaksa niin kuin seuraavana aamuna nousta. Ja mä olin sitten hirveän vähän nukkunut, niin vähän jäin levähtelemään autoon, niin alkoi auton pellit kolista, kun mä nukuin siinä edessä. Ja joku alkoi hakata autoa tai potkia sitä, ja niin mä heräsin sitten siihen, mutta sitten ne jatkoi matkaa varmaan, kun ne näki, että mä oon autossa, että
oli onni onnettomuudessa, että siinäkin kohti mä olin just päättänyt, että mä levään hetken tässä. Ja mutta oli kyllä tosi siunattua. Mutta se, mitä mä haluan teille kertoa, mä kerron teille vahvistukseksi, mikä voima on Jeesuksen nimessä ja veressä. Mitä tapahtuu mulle juhannuksena? Mä olin yksillä kesäjuhlilla, hengelliset kesäjuhlat. Ja sitten mä olisin halunnut mennä illalla nuorten ilta kokouksia sinne yö myöhään olemaan nuorten kanssa. Mutta sitten Jeesus sanoi mulle, että ei, että se ei ole enää sun paikka tänä iltana, että sä oot tänä iltana teltalla, me nukuttiin teltassa ja sä oot siinä ja autossa istuskelet ja se on sun paikka tänä iltana. Ja mä sanoin, että ei Jeesus, mä haluan mennä tonne. Ja hän sanoi, että ei, että sä menet autoon istumaan. Ja niin mä menin. Ja kun on antanut 100% Jeesukselle oman elämänsä, niin silloin ei itse päätä, mitä tekee. Jeesuksen kanssa kyllä voi neuvotella, mutta hän on kuningas, ja hän sanoo joka välissä sen viimeisen sanan. Ja niin mä istuin autossa ja odottelin. Sitten päätin lähteä vessaan. Ja yleensä olen mennyt vähän eri kautta vessaan, niin nyt Jeesus sanoi mulle, että menepäs oikotietä, ihan tästä suorinta tietä, että pääset nopeasti vessaan. Ja mä menin ja vessasta pois kanssa sitten samaa reittiä valleena takaisinkin autolle, ja mä kuuntelen tarkkaan Jeesuksen ääntä ja niin menin. Sitten piti vielä mun oikealta kiertää, että mä pääsin oikein autojenkin läpi sieltä vielä oikotietä vielä enemmän menemään autolle kuulemma tosi nopeasti. Ja mähän ihmettelin ja menin istumaan autoon, niin hetken päästä sieltä oikealta tulee, siinä oli semmoinen järvi, joka muuttui joeksi siinä kohti. Sitä jokirantaa pitkin oikealta kävelee tulemaan tyttö, ja mun auton nokka on juuri sinne jokeen päin, kun se käskettiin ajaa sinne päin, että auto nokka osoittaa sinne ojaan, sinne jokeen. Niin tulee tyttö täältä oikealta, ja se kävelee siihen ihan mun auton eteen, ja siitä kääntyy menemään suoraan jokea kohti pensaasta läpi. Kello oli noin 10 illalla. Pyhänkin sanoi mulle, että nyt on Leena hätä, SOS, ja äkkiä perään. Ja mä lähdin autosta perään, ja mä tiesin, mitä tyttö oli menossa tekemään. Hän käveli ihan sinne alas, ihan veden luokse, jäi seisomaan, seisoi selin minuun. Mä menin perässä, ja mä seisoin hänen takana. Ja mä seisoin semmoisessa joen ranta törmällä siellä, että mun ääni kuului hyvin. Ensin mä sanoin, että tyttö, tule takaisin tänne ylös, että mä odotan sua täällä. Jeesus rakastaa sua ja Jeesus haluaa sun elämään antaa suuren siunauksen. Sulle ei ole mitään hätää, että tule tänne takaisin. Jeesus pitää kyllä sun elämästä huolta. Mutta mikään ei auttanut. Ei mikään. Hän oli päättänyt, mitä tekee, ja mä seisoin takana. Ja mä rupesin katsoa, että onko täällä miehiä, että ketä mä voin pyytää avuksi tähän tilanteeseen, että mä herätän vaikka koko leiri ja huuan kurkku suorana apua, mitä mä teen. Niin pyhänkin sanoi, että ei, sinä hoidat tämän asian, tästä tulee vain harmia lisää tälle tytölle, että sinä hoidat tämän asian. Ja tämän harmin mä ymmärsin vasta jälkeenpäin, en vielä siinä tilanteessa. Ja niin mä tein. Yhtäkkiä pyhänkin neuvoi mua. Sanoin näin ja näin ja näin. Ja mä korotin ääneni, mä sanoin, että tyttö, tule äkkiä tänne ylös Jeesuksen nimessä ja veressä. Sinä tulet nyt ylös, kävelet sitä rinnettä ylös, mun luokset tänne törmälle ja minä otan sut syliin, kun sä tulet. Ja tiedätkö, samalla hetkellä tyttö kääntyi, käveli ylös suoraan mun luokse ja mä kaamasin hänet näin syliin. Siinä me oltiin. Hän itki valtavasti, hän tunnusti, kun mä olin kysynyt vähän myöhemmin sitten, että oliko se menossa hukuttautumaan, niin kyllä, hän sanoi. Ja mä laskin käden hänen päälle ja pyhänkin ilmoitti hänen elämästä menneitä asioita. Ja sitten mä otin kiinni hartioista, mä sanoin, että hän ikinä enää tee näin, lupaatko mulle sen.
Ja tyttö sanoi, että tämä teki häneen niin suuren vaikutuksen nyt. Hän ei ikinä enää tee mitään näin, että hänelle niin kuin avautui nämä asiat nyt. Ja kun me siinä oltiin yhdessä, taivas oli ihan auki. Se oli ihan niin kuin olisi leikattu veitsellä tuolta. Ja taivaasta tuli ihan suoraan pyhää henkeä meidän ylle. Ja tyttö oli uskossa. Ja sitten mä annoin hänelle vielä traktaatteja jaettavaksi. Ja mä sanoin hänelle, että voisitko sä tulla mun lapseksi, että mulla on 4 ennestään, mutta sä olisit mun 5. lapsi. Ja tämä tyttö sanoi, että kyllä hän tulee. Ja niin me vaihdettiin yhteystiedot ja mä sanoin, että mä pidän susta huoli uuteen Jerusalemiin asti. Että aamen, tämmöinen Jeesuksen suuri ihme. No niin, tuo oli niin ihana tuo Leenan todistus, että kunnia ja ylistys Herralle. Mulla on semmoinen Jumalan sana meille uskoville, joka on annettu mulle, että pitäisi niinku sitä uskoville sanoa ja levittää. Ja silloin kun mä sain tämän sanan, se mulle niin kuin profetiassa sanottiin, niin mä ajattelin, että no joo, tämä on mieluinen, että uskoville on helppo puhua ja sanoa. Mutta sitten mä tulin sitten sieltä kokouksesta ja sitten soitin yhdelle ystävälle ja sitten sanoin, uskovalle ystävälle ja sanoin sitten tämän, että mitä oli niin kuin mulle pyhä henki niin kuin sanonut. Niin tämä ystävä sitten sanoi, kun olin tämän asian puhunut, että joo, kiitos saarnasta. Niin sitten mä huomasin, että voi hyvänen aika, että ei tämä olekaan helppoa, että uskovat loukkaantuu tästä sanasta. Mutta mä nyt sanon, tämä on ihan samalla lailla tarkoitettu mulle ja kaikille uskoville, että valvokaa, sillä te ette tiedä päivää ettekä hetkeä, milloin teidän Herranne tulee. Nimenomaan vapaaehtoinen, että jos koet hyväksi laittaa, niin on mahdollista laittaa. Kello seinälläni kuluttaa aikaa. Taivas, kun loppuun tämä
näytä mulle vielä se taivas. Se on näin, että kyllä mä oon tuosta iloinnut tuosta Susannan touhusta ja siitä, että noin on virtaa evankeliumin asialle, niin mä, että näitä aika harvassa on. Ja kyllä se vähän meillä kaikilla, no meillä on jokaisella oma homma, mutta se, että me elettäisiin evankeliumin eteenpäin viemisen asialle, niin se olisi se juttu. Ja jokaisella on toki omat tehtävät, mutta kyllä mä uskon siitä, että kyllä Jeesus haluaa meidät sytyttämään oikeasti. Että me halutaan nähdä, että hei, tuolta tulee Pride-porukasta ja mistä tahansa porukasta tulee porukoita uskoa. Ei meidän niitä tarvitse pelätä, milloin nämä on ihmisiä vaan. Ei ne sen kummempia kuin mekään, ei kaikilla. Meillä on omat kotkotukset ollut ennen uskontuloa ja tuppa olemaan vielä uskontulon jälkeenkin. Mutta Jeesus Kristus on Herra ja kun me emme hänen nimeään, emme häpeä missään tilanteessa, niin melkein voi vakuuttaa, että tulee aika hyvää jälkeen. Ja muistetaan se, että jos joku vetää turpaan, niin käännetään toinen puoli. Ja mä siitä joudun tuossa pohtimaan, kun mä Raamattua luvaskelin, että se kyllä sanotaan siellä aika selvästi, että ei meillä olisi oikeastaan, kostoon Herran. Ei meidän kannata uhkaa, että vedetään käräjille ja tällaista. Se on tosi vaikeaa ajatella, ja että totta kai on joku oikeus. Eihän nyt sitä voi ajatella, että meille saadaan tehdä mitä vaan, mutta periaatteessa Jeesus sanoi, että jos te ette varastetaan auto, niin ommakkaa toinen ja senkin, antakaa sekin vielä. Ei kuulu paljon aameniä, mutta ei sillä ole väliä. Minä tulkitsen näitä asioita aika mustavalkoisesti, mutta kyllä meillä jokaisella on, me ollaan aika herkkiä tänä päivänä. Jopa Facebook, jos joku ei ole samaa mieltä, niin menee elämänrytmi aika pitkälle sekaisin. joo, mutta mä laulan nyt sen kolehtilaulu, eikö se niin ollut? Niin. Anteeksi, pätkiin, mä kuulun. Joo. Mikä se nyt oli? Missä Jeesus asustaa? Se on semmoinen, niin kuin täällä esimerkiksi. Missä Jeesus asustaa, siellä henki koskettaa, ja uudet laulut aina soi. Missä Jeesus asustaa, sinne rauha lasketaan, ristin veri huuhtoo synnit pois. Missä Jeesus asustaa, löytyy halu todistaa, viedä ristin ilosanomaan. Missä Jeesus asustaa, siellä anteeksi annetaan ja kyynelistä kastumaan. Kolkata, ei paikkaa löydy ihanampaa. Missä Jeesus asustaa, ei ole kuolemaa, siellä ikuisuuteen katsotaan. Missä Jeesus asustaa, lupauksiin uskotaan, kerran luodaan uusi taivas maa. Siellä ristin
olen on niin ruma tuo oma ääni, että melkein itseäni pelottaa. Mutta onpaan katuuskottava. Hyvä. Joo, oikein hyvä. No niin. Joo, ihan lyhyt niin sananpaikka tähän, tai ainakin pyrin siihen, että se on lyhyt, ja annetaan Pirkolle sitä aikaa. Mutta en malta sanomatta, on ilpo juttu, että niin tällä Pohjanmaalla on kyllä se posken kääntäminen on vähän vaikea homma, että niin kieltämättä. Kyllähän se on, että kun joku käy oikein päälle, kun yleinen syyttäjä, niin kyllä siinä ensimmäisenä ei tule mieleen, että käännäpä poskia, mutta näinhän se pitäisi tehdä kyllä. Että niin. Niin tuohon Leenan juttu on semmoinen kommentti, että se on Jumala osaa nämä hommat kyllä järjestää. Mulla oli, onko se vuosi vai kaksi aikaa, niin vähän samanlainen tapahtuma, että meillä oli Matias pyytänyt, että mennään yhdelle uimamontulle uimaan, ja se olisi ollut koko päivä aikaa mennä, mutta se jotenkin kämmääntyi se homma siinä, se meni iltaa kohden se meneminen sinne, ja mä sitten olin jo vähän pahalla päällä, mä sanoin, että lattoinko sen tänään yöllä lähtiä sinne, että kun koko päivänä on ollut aikaa mennä, ja mentiin sitten niin, se tuli heti siinä vastaan yksi kaveri siinä, sanoi, että kaikissa viimeisenä mä olisin halunnut sut nähdä täällä, että miksi sun pitää olla täällä justiin, niin mä sanoin, että miten niin? Ja sanoi, että hän oli menossa tappamaan itseänsä, että oli ollut suunnitelma hypätä sieltä sinne kivikkoon. Ja kuinka ollakaan, niin mä olin siinä sitten, ja no me juteltiin, ja asiat järjestyi näin lyhyesti kerrottuna, en rupea pidempään kertomaan, mutta se, että jos mä olisin mennyt ennemmin tai myöhemmin, niin tämä mies olisi tappanut itseänsä. Että Jumala osaa nämä ajoitukset kyllä aika hyvin. Siunataan toi kolehti tässä, ja taivaallinen Isä, kiitos siitä, että olet auttanut meitä niin, että me ollaan saatu kaikki meidän velvoitteet hoidettua ja vuokrat on saatu maksettua ja asiat on mennyt eteenpäin. Kiitos sinun hyvyydestä ja rakkaudesta meitä kohtaan ja kiitos siitä, Herra, että tulevanakin päivänä me uskotaan, että sinä autat meitä ja niin kauan kuin meidän on tarve tällä paikkakunnalla evankeliumia julistaa ja seurakuntaa pitää, niin Herra, sinä huolehdit kaikista meidän tarpeista. Kiitos ja ylistys sinulle, Isä, Jeesuksen nimessä. Aamen. Ja sen verran sivuhuomautuksena tähän, kun on tällä kyröläisillä ollut jollakin vähän pelkua, että meikäläinen rikastuu nyt, kun tällä kertaa kolehtia, niin voin sanoa, että niin näistä varoista ei penniäkään tule mulle eikä kellekään meidän kollegoille, että me ollaan kaikki palkattomia, että näillä hoidetaan kyllä seurakunnan asioita ja vuokraa ja näitä, mutta on tämmöisiä ritiikkiä ollut vähän tuolla liikenteessä, että perkiö rikastuu nyt, kun se kerää täällä kolehtia. Mutta en ole vielä rikastunut, vaikka onkin valkoinen paita päällä nyt, niin tämäkin on vielä kirpputorilta ostettu. Kauan sitten, vielä, onko se 10 vuotta aikaa. Että, niin. Että ei ole syytä pelkoa kellä. No joo, niin Markuksen evankeliumi ja sieltä luku 9 ja toisesta jakeesta eteenpäin. Ja tämä on nyt Raamattu kansalle käännöksen mukaan. 6 päivän kuluttua Jeesus otti mukaan Pietarin, Jaakobin ja Johanneksen. Hän vei heidät korkealle vuorelle yksinäisyyteen erilleen muista. Siellä hänen ulkomuotonsa muuttui heidän nähtensä ja hänen vaatteensa tulivat hohtaviksi niin valkoisiksi, että ei kukaan vaatteen valkaisija maan päällä voi sellaiseksi valkaista. Heille ilmestyi Elia yhdessä Mooseksen kanssa ja nämä keskustelivat Jeesuksen kanssa. Pietari rupesi puhumaan Jeesukselle, opettaja, meidän on hyvä olla täällä. Tehkäämme siis 3 majaa, sinulle 1, Moosekselle 1 ja Elialle 1. Hän ei näe tiennyt mitä sanoa, sillä he olivat peloissaan. Samassa tuli pilvi, joka peitti heidät, ja pilvestä kuului ääni, tämä on minun rakas poikani, kuulkaa häntä. Ja yhtäkkiä kun he katsoivat ympärille, he eivät nähneet enää ketään muuta kanssaan kuin Jeesuksen yksin. Kun he olivat tulossa vuorelta alas, hän kielsi opetuslapsiaan kertomastaan näkemästään kellekään ennen kuin ihmisen poika olisi noussut kuolleista. He pitivät mielessään nämä sanat ja pohtivat keskenään, mitä kuolleista nouseminen tarkoittaa. Ja sitten mä hyppään vähän tuonne eteenpäin jakeeseen 14. Kun he tulivat muiden opetuslasten luokse, he näkivät paljon kansaa heidän ympärillään ja kirjanoppineet väittelemässä heidän kanssaan. Heti nähdessään Jeesuksen väkijoukko hämmästyi, ihmiset riensivät hänen luokseen ja terehtivät häntä. Jeesus kysyi heiltä, mistä te kiistelette heidän kanssaan?
Silloin joku kansanjoukosta vastasi hänelle, opettaja, minä toin poikani sinun luoksesi, hänessä on mykkä henki. Missä tahansa se käykin hänen kimppuunsa, se riuhtoo häntä ja hänen suustaan tulee vaahtoa. Hän kiristelee hampaitaan ja jäykistyy. Minä pyysin opetuslapsia ajamaan hengen ulos, mutta he eivät kyenneet. Jeesus vastasi heille, voi tätä epäuskoista sukupolvea, kuinka kauan minun täytyy olla teidän luonanne, kuinka kauan minun pitää kärsiä teitä. Tuokaa hänet minun luokseni. He toivat pojan Jeesuksen luokse nähdäkseen. Nähdessään Jeesuksen henki kohdisti heti poikaa. Tämä kaatui, kieriskeli maassa ja hänen suustaan tuli vaahtoa. Jeesus kysyi isältä, kuinka kauan tätä on hänellä ollut. Lapsesta asti hän vastasi. Henki on monesti heittänyt hänet milloin tulee, milloin veteen tuhotakseen hänet, mutta jos sinä voit jotakin, niin auta ja armahda meitä. Jeesus sanoi hänelle, jos voit, kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. Heti lapsen isä huusi, minä uskon, auta minua voittamaan epäuskoni. Tämmöinen Raamatun paikka. Ja tuosta niin lyhyesti vain tästä Jeesuksen kirkastumisesta, että kyllähän me itse kukin, me tarvitaan välillä tämmöisiä kirkastumishetkiä niin sanotuksi, että meidän pitää mennä sinne yksinäisyyteen Jeesuksen kanssa ja viettää siellä aikaa ja saada kokia semmoista voimaantumista ja myöskin vähän niin kuin levätä, koska arki, elämä itsestään on monta kertaa hyvin haastavaa. Siellä on monenlaisia juttuja itse kullakin, kaikenlaista kiirusta ja painetta ja vaatimuksia. Ja joskus on hyvä mennä kokonaan jonnekin ihan sivuun hetkeksi aikaa ja olla siellä Herran kanssa, olla rukouksessa ja etsiä siellä Jumalan läsnäoloa. Ja silloin me jaksetaan paremmin tehdä taas niitä meidän asioita ja velvoitteita, mitä meidän tulee hoitaa. Että meistä ei kukaan ole semmoinen, että vain tekee ja tekee ja tekee, vaan joskus täytyy ketä kaikkia panna hommat poikki ja seis ja olla hetken sivussa ja sitten palata taas. Ja näin Jeesuskin teki itsekin ja se on ihan hyvä. Niin sitten ei kuluta itseänsä aivan loppuun. No niin, täällä oli tämä 7. kohta, että samassa tuli pilvi, joka peitti heidät ja pilvessä kuului ääni. Tämä on minun rakas poikani, kuulkaa häntä. Niin tässä on mun mielestä aika hyvin tullut ilmi tämä Jumalan kolminaisuus. Siinä on isä, poika ja pyhä henki on siinä esillä myöskin kaikki. Ja että näin siellä koko Jumalan kolminaisuus oli esillä. Ja siellä nämä opetuslapset vietti aikaansa ja sai voimaantua ja kokia sitä uutta virvoitusta ja näin. Ja kun ne lähti sieltä vuodelta, niin nehän laskeutui sinne heti kansan pariin ja siellä oli ne ongelmat ja siellä tuli heti vastaan riivattuja ja kaiken näköistä kiistaa ja hämminkiä tuli siellä. Ja näin se on meilläkin, kun sä palaat sieltä taivashetkiltä, niin kyllä se arki alkaa heti ja siellä tulee ne omat ongelmansa ja taistelunsa ja velkahuolet ja mitä kelläkin on ja talousasioita ja sairautta ja mitä kaikkea kelläkin on. Ne vääjäämättä tulee ne asioita ja me joudutaan olemaan niiden keskellä, kun me maailmassa eletään. Mutta tosiaan, niin täällä oli tämä lapsen isä sanoo, että jos jotakin voit, niin Jeesukselle. Ja Jeesus sanoo, että kyllä, hän voi. Ja eikä pelkästään voi, vaan hän tahtoo. Jeesus tahtoo auttaa ja hän voi auttaa. Ja tässä niin sanotaan, että kun tämä henki näki Jeesuksen, niin se heti niin kuin kaatuu maahan ja kieriskeli siellä ja tapahtui kaikkia juttuja. Niin mä oon ajatellut itse näin, että meidän on turha lähteä maailmalta etsimään ja kyselemään, että onko jonnekin joku henki tai joku riivattu tai jotakin. Kyllä kun tällaiset pahat henget joutuu tekemisiin Jeesuksen kanssa, niin kyllä ne paljastaa itsensä välittömästi. Ei näitä alkaa etsimään tai miettimään, että missä niitä on, eikä kiinnittää niihin mitään huomiota tai aikaa laittaa, vaan me palvellaan Herraa ja jos Jumala hyväksi näkee, niin hän meidän kautta tekee ne tekoja, että jopa riivaajakin saattaa lähteä ja pahat henget pakenee ihmisistä. Ja ne kyllä ilmaisuu itsensä silloin, kun Jumalan henki on läsnä. No täällä tosiaan sanottiin, että auta minun epäuskoa. Niin kyllähän meillä
on aina sitä epäuskoa, vaikka me kuinka yrittäisiin uskoa oikein ja lisätä uskoa ja tehdä kaikkia, niin välillä tulee tilanteita, jolloin me joudutaan tunnustamaan, että Herra, mun uskoni ei riitä. Ja me ei vain ymmärretä, miksi joku asia ei järjesty niin kuin me halutaan, tai rukousvastauksia ei tule semmoisia kuin me halutaan. Ja me joudutaan sanomaan monta kertaa, että auta minun epäuskoani. Mutta tosiasiahan on se, että eihän meidän usko riitäkään mihinkään. Se ei ikinä tule riittämään mihinkään. Se ei koskaan tule kehittymään sille tasolle, että meidän usko riittää, vaan sitä puuttuu aina. Se on niin kuin sanotaan koira, joka yrittää ajaa häntänsä takaa, kiertää rinkiä, saisi häntänsä kiinni. Niin tämä usko on vähän samalla homma, että aina kun sä tulet siihen tilanteeseen, nyt tarvitaan vähän uskoa, ja sitten jos tuntuu, että nyt sä saat ehkä uskoa, niin sä huomaat, että ensi kerralla se ei riitäkään. Taas puuttuu vähän, Toni. Mutta ainut usko, mikä riittää, on Jeesuksen Kristuksen usko. Se on riittävä, se on täydellinen. Ja kun me häntä lähestytään ja sanotaan, että Herra, auta mun epäuskoa, auta mua, ilmesty mulle, niin hänen uskonsa riittää. Ja sillä uskolla saadaan niitä tuloksia aikaiseksi. Mutta meidän henkilökohtainen uskominen, niin se ei koskaan tule riittämään siihen, että me saataisiin mitään aikaiseksi. Vaan me joudutaan nöyrästi tunnustamaan aina se, että Herra, auta minua, Toni. Ja turvautumaan hänen uskoonsa. No sitten mennään vähän eri aiheeseen, niin meillähän jokaisella meidän elämässä voi olla näin sanottua lainausmerkissä semmoisia niin sanottuja elämän riivaajia, niin kuin sillä tapaa, että me voidaan olla sidottu meidän menneisyyteen, meidän kohtaloon, meidän sukuun, ja meistä tuntuu siltä, että mun elämä ei voi koskaan muuttua miksikään, että on tuomittu niin kuin elämään tietyssä tilanteessa, tietyssä kohtalossa, ja voidaan verrata siihen, että isä oli semmoinen, ja äiti oli semmoinen, ja suku oli tämmöinen, ja mies tai vaimo oli semmoinen, ja me tuodaan monta kertaa ilmi semmoista kielteisyyttä, ja annetaan ymmärtääkin, että ikinä tämä ei tule muuttumaan, että mut on sidottu tähän tilanteeseen. Niin nämä on vähän niin kuin voidaan sanoa lainausmerkissä semmoisia meidän elämän riivaajia, että meillä on kaikilla semmoisia omia uskomuksia, että, jo, että aina tulee olemaan näin, että mikä ei muutu, ja tämä on mun työ esimerkiksi, mulla on huono työ, voidaan ajatella, joku voi ajatella, että mulla on huono työ, tai mulla on huono palkka, tai huono terveys, tai huono avioliitto, tai mitä kukellakin nyt kukakin ajattelua. Ja sitten juminutaan niihin ajatella, että se on siinä, elämä on tämmöistä loppuun asti, mikä ei muutu. Mutta tosiasia on se, että siitä riippumatta, mitä sä oot uskonut, tai mitä sulla on sanottu, niin Jumala voi muuttaa sun elämän tänä päivänä. Ei se ole sidottu siihen sun menneisyyteen, ei sun sukupuoleen, ei sun sukuun tai perheeseen tai siihen, mitä sä oot ollut ennen. Se on ollut ennen ja tänään on tänään. Ja Jumala voi muuttaa ne sun tilanteet. Niin. Ja jos oot tänään työtön, niin huomenna voi olla työtä. Ja jos sä oot rahaton, niin huomenna voi olla rahaa. Tai jos sä oot sairas, niin sä voit olla huomenna terve yhtä hyvin. Ja mä uskon näin, että Jumalakin haluaa, että me ajatellaan sillä tavalla myönteisesti, että me tuodakaan esille aina niitä negatiivisuuksia ja sitä epäonnistumista ja kurjuutta, vaan muistellaan sitä hyvää, mitä hän on tehnyt. Kun Raamattu sanookin, että muistellaan sitä hyvää, mitä Herra on tehnyt ja kiittää siitä. Ja meillä voi olla itse kullakin, että on lapsena tai nuorena, joku on voinut sanoa, että susta ei ikinä tule mitään, Toni, ja sä tuu ikinä onnistumaan missään. Niin tämmöisistä menneisyyden riivaajista pitää päästä eroon kerta kaikkiaan, että sanoa, että se, mä en usko sitä, että se on vihollisen puhetta, että Herra, sinä voit muuttaa mun elämän. Ja musta voi tulla mitä tahansa ja mä pystyn mihinkä tahansa, ei omassa voimassa, mutta siinä uskossa, minkä Jeesus vaikuttaa, niin me voidaan tehdä ihan mitä tahansa. Kaikki on sille mahdollista, joka uskoo. Että me voidaan valita tänäänkin, että joko vellua siellä kielteisissä ajatuksissa tai sitten unohtaa ne menneet ja rakentaa parempaa tulevaisuutta ja huomista niin, ja aloittaa se tänään. Toni. Se voi olla tämä päivä. Unohtaa se, mikä on takanapäin ja pyrkiä sitä kohden, mikä on edessäpäin. Ja joka tapauksessa meillä on parempi tulevaisuus. Jos ei tässä elämässä, niin iankaikkisuudessa meillä on parempaa on tiedossa ja iankaikkinen elämä on meille lahjana siellä. Että Jumala tarjoaa tänäänkin meille uskon kautta Jeesukseen parempaa tulevaisuutta, parempaa mahdollisuutta. Ja hän voi asettaa sinua semmoisiin paikkoihin ja tehtäviin, mistä et voi uneksuakaan. Ja mäkin olen aina ihmetellyt semmoista, että kun olen tuolla ristillä koululla pidän tuntia niille oppilaille,
niin mä oon ihmetellyt sitä, että miten mä voin olla siellä yhtenä opettamassa niitä, koska pääsin kansakoulun läpi, mutta kuin armosta, jos vähän liioitellaan, niin kuitenkin niin Jumala voi avata vaikka minkälaisia mahdollisuuksia laittaa meitä niihin tehtäviin, missä ei niin kuin voisi kuvitella olevaansa. Ja siellä sitä on oltu, ja niille on tuntia pidetty, ja ihan hyvin on pärjätty niiden oppilaiden kanssa. Mutta inhimillisesti tuntuu, että se ei ole mahdollista. Ei ole sellaista koulutustakaan edes. Mutta sanotaan näin, että Jumala voi tehdä susta vaikka tämän maan pääministerin, jos hän tahtoutui. Niin ei hän ole riippuvainen mistään ihmisten näistä säännöistä. No sitten sä voit sanoa jo näin, että joo, mahtava homma, mutta niin sä et tiedä mun elämää, että kaikki on liian myöhäistä, että kaikki on ohitte, että liian myöhäistä. Ehkä joskus ennen olisi voinut onnistua. Mutta se, mikä on sun myöhäistä, on Jumalan juuri oikea aika. Että Jumala ei myöhästy koskaan. Hän pystyy muuttamaan olosuhteet ja tilanteet. Silloin, kun tuntuu, että kaikki on menetetty, peli on pelattu, mikään ei enää voi korjaantua, niin silloin on juuri Jumalan aika. Ja tämä on ollut semmoinen hyvä juttu, mitä on voinut monta kertaa ihmiselle, joka on ollut sairasvuoteella, niin on voinut kertoa, että tiedätkö, että vaikka lääkärit sanoo, että on liian myöhäistä, niin Jumala ei ole niin sanonut. Jumalan diagnoosi on ihan eri, koska hän voi ja haluaa myöskin parantaa. Ja jos se ihmisen aika ei ole täynnä, että hänen aika on lähtien tästä elämästä, niin ihminen voi parantua mistä tahansa sairaudesta. Jopa päivää, viikkoa, kuukautta tai vuotta ennen kuin se aika tulee täyteen. Mutta Jumala voi parantaa koska tahansa ihmisen ja mistä tahansa. Joten niin, jos sä haluat niin kuin elää voitokkaasti uskoa ja toteuttaa uskoa, niin sun täytyy heittää se kielteisyys pois ja keskittyä siihen kaikkeen hyvään, mitä sulla on. Ja rukoilla määrätietoisesti ja pyytää Jumalalta sitä, että hän paljastaa, mikä on sun paikka, mikä on sun tehtävä, mikä on se näky, minkä hän voi sulle antaa ja mitä mahdollisuuksia hän voi antaa. Ja kun meillä ihmisillä on, niin kuin voi sanoa näin, että kaksi sellaista pään arkistua, eli meillä on kaikilla sinne muistiin on arkistoitu niitä hyviä asioita, mutta sitten on niitä huonoja ja kielteisiä asioita, niin meidän pitäisi periaatteessa se kohta sieltä arkistua tyhjätä, missä on niitä huonoja asioita, ottaa niistä opiksi, mutta ei jäädä niin kuin säilyttämään niitä jonnekin muistissa, vaan laittaa ne sivuun ja keskittyä siihen, mitä tulevaisuus voi tarjota. Koska hän voi tänään tehdä sunkin kohdalla ihan mitä tahansa. Ja mä uskonkin näin, ja olen Raamatussa kokenut löytävänäkin sen, että mitä lähemmäksi me mennään lopun aikaa, sitä enemmän Jumala tulee osoittamaan voimansa seurakuntien keskellä ja uskovien keskellä. Eli Jumalan ihmeet ja tunnustiot tulee lisääntyä, vaikka me ei tavoitella sinänsä ihmeitä ja tunnustekoja, vaan mehän etsitään Jeesusta Kristusta ja pyritään siihen, että ihmiset tulevat uskoon, mutta Raamattu sanoo, että ihmet ja merkit seuraa julistettua sanaa. Ja jonakin kohtaa Raamattua sanotaan myös näin, että Jumala tulee niin kuin ennalle asettamaan seurakuntansa. Eli sitä, mitä on ollut alussa, tulee olemaan lopussakin. Ja se voi olla tänään jo meidän keskellä. Voi olla, että alkaa Jumalan henki liikkumaan niin, että se vaiva, mikä sinulla on ollut 10 vuotta esimerkiksi, niin se yhtäkkiä huomaat, että sitä ei olekaan. Mä en aika halua rajoittaa millään lailla Jumalan toimintaa, että vaikka ensisijaisesti tosiaan me ei sen takia evankeliumia julisteta, että me odotetaan pelkästään ihmeitä ja niiden varassa eletään, mutta se, että ei meidän ole syytä rajoittaakaan Jumalaa, koska ihmeet, tunnustiot, merkit kuuluu julistettuun sanaan. Ja Raamattu luetellaan selvästi, että nämä merkit seuraa niitä, jotka uskoo. Eli tänäänkin on kaikki mahdollista. No, ei, tämä rupeaa nyt venymään taas turhan pitkään tässä, ja jos Ilpo ottaa vaikka, otatko yhden laulun tässä, ja sitten päästään Pirkko sitten oikein saarnaamaan ja julistamaan tässä, ja mitä sitten Jumala on hänen sydämellensä laskenut. Ja olikos meillä jotakin, mitä pitää kertoa tulevista ohjelmista? Mä nyt yhtäkkiä muista ainakaan, mutta ja nyt näkyy sen netistä kuitenkin, voi katsoa sitten sieltä. Niin, meidän pitää Susanna ja Leena niin siunata sitten sinne evankeliumismatkalle ja otetaan se vielä tämän laulun jälkeen tässä. Ja no joo, hyvä.
Älä pelkää, Jeesus sua rakastaa. Älä pelkää, hän ei jätä milloinkaan. Älä pelkää, olet rakas isän kämmenellä. Hän ei kadottaa sua voisi milloinkaan. Älä pelkää, olet rakas isän kämmenellä. Hän ei kadottaa sua voisi milloinkaan. Älä pelkää, Jeesus sua rakastaa. Älä pelkää, vaikka meret raivoaa. Älä pelkää, vaikka myrsky veis sun pienen purren. Ristin luona aina rauha asustaa. Älä pelkää, vaikka myrsky veis sun pienen purren, ristin luona aina rauha asustaa. Älä pelkää, Jeesus sua rakastaa. Älä pelkää, älä pelkää milloinkaan. Hän on kirjoittanut nimesi sun taivaan kirjaan. Sinne töi nyt veren hintaan kalleimpaan. Hän on kirjoittanut nimesi sun taivaan kirjaan. Sinne töi nyt veren hintaan kalleimpaan. Älä pelkää, Jeesus sua rakastaa. Älä pelkää, hän ei jätä milloinkaan. Pelkää, vaikka ikuisuuteen täältä lähde. Älä pelkää, Jeesus siellä odottaa. Älä pelkää, vaikka ikuisuuteen täältä lähde. Älä pelkää, Jeesus siellä odottaa. Älä pelkää, Jeesus sua rakastaa. Ja yleensä käyttää meitä sillä tavalla, että Leena saa profetiat ja minä ne löydän. Eli profeetan ja evankelistan työpariin. Ja sillä tavalla me tullaan askel kerralta lähtemään niin kuin, tuollekin matkalle, mikä Jumala on meille osoittanut, että sinne pitää mennä. Ja toivotaan, että ruotsalaisia ja norjalaisia tulisi uskoon ja tuota, sille pyydetään siunausta. Kiitos Isä Jeesuksen nimessä. Sinä ehdotat ja sinä myöskin lähetät. Ja me myöskin seurakuntana halutaan olla lähettämässä Susannan ja Leenan tuolle matkalle, Herra. Herra, sinä valtuutat ja sinä annat ne riittävät voimat ja ne voimavarat, mitä tuossa matkassa tarvitaan, Herra. Ilmesty sinä ja anna niitä oikeita kohteita, mihinkä heidän tulee mennä, Herra. Herra, ilmesty sinä heidän kauttansa ja sinä näet ne kohteet ja ne ihmiset, jotka odottaa, Herra, sinulta viestiä ja sinä käytät näitä evankelistoja siinä asiassa, Herra. Isä Jeesuksen nimessä me halutaan siunata. Ja me kiitämme tästä työparissa Herralle, jonka sinä olet yhteys alkuun, Herra. Pyydämme heille kaikkea sen rohkeutta, valtaa sinulta, johdatusta. Johdata sinne heidän askeleitaan, heidän kulkemistaan siellä Ruotsissa oikeisiin paikkoihin, sinne missä tarvitaan sun sanomaa, missä ei sinusta ole vielä kuultu eikä tiedetä paljon mitään.
siunaa heidän askeleensa ja matkansa. Täytä heidät rakkaudella kaikkia ihmisiä kohtaan, kaikilla rohkeudella ja anna heille se viisaus tälle matkalle. Herra, anna myös kaiken sujua sun tahtosi mukaan. Kiitos Herra, me kiitämme tästä työparista heidän rohkeudestaan. Kiitos Jeesus. Joo, Herra siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Joo, että on hyvää matkaa. Kiitos. Tulee sanomaan vielä, onko se tulkita? Joo. Onko tänne sitten mikrofoni? On siitä vaan paikalla. Kuuluu sitten. Rakiasi, te on tosi litaa. Kato, minä lähetän sinun. Lähse robuja. Minä ohjaan sinua. Kesito robuja. Minun oikea käteni tukee sinua. Kolore sedim ja sidia. Minä olen nähnyt sinun ajatuksesi. Kolose karobiatia. Minä olen nähnyt sinun epäilyksesi. Aleino asento. Mutta minä vahvistan sinua. Orosidia. Koska minä olen valinnut sinua. Ja minä lähetän sinua. Aleessa kate. Ja minä kosketan sinua. Lasilla. Hyvän nimen kautta. Aleen. Aamen. Aamen. Kiitos tästä sanomaan. Niin hyvää sunnuntaipäivää teille kaikille. Ja tässä minun mielestäni on jo niin paljon ollut hyvää, että ei kyllä enää saarnaa kaivattaisi, että kyllä tässä olisi jo aamenen paikka tälle kokoukselle. Ja tuossa mietinkin, että miten mä pilkkoisin tätä puhetta, että no jos jaksatte kuunnella, niin no Jumalan armoa kyllä tarvitaan paljon. Okei. No tuota, varmaan kun olet lukenut Raamattua, olet huomannut, mitenkä Jeesus, kun hän liikkui maan päällä, mitenkä hän antoi ihmisille palautetta heidän sisimpänsä tilasta. Hyvää ja huonoa. Ja kun nyt puhun palautteista, niin mä haluan heti alkuun korostaa sitä, että tämä ei vähennä eikä lisää meidän pelastusta, ei millään lailla. Pelastus ei ole ehdollista. Se perustuu yksin Jeesuksen sovitustyöhön, ansioon. Me emme voi mitään siihen lisätä. Jeesus on sovittanut jo tulevatkin syntimme, menneet, nykyiset ja tulevat. Ja varmuudeksi siitä, että me emme voi pelastukseen mitään lisätä, niin kaksi argumenttia tältä sanasta. Jeesus asetti lapsen esikuvaksi. Ellette ota Jumalan valtakuntaa vastaan niin kuin lapsi, te ette pääse sinne sisälle. Meidän tulee ottaa se vilpittömin mielin niin kuin lapsi. Lapsella ei ole mitään suorituspaineita, ei tiedä mitään tämän maailman kilpailuhengestä. Siksi hän on sopiva esikuva meille aikuisille. Ja toinen esimerkki on ryöväri ristiltä. Hän sai Jeesukselta lupauksen päästä paratiisiin yhdessä hänen kanssaan rikollisena. Rangaistuspaalulta, eikä ehtinyt tehdä yhtäkään hyvää työtä. Ei yhtäkään pistettä kerätä, ei peseytyä, ei puhdistautua, ei pyytää keltään anteeksi. Siitä vaan, Jeesuksen sanalla. Me emme voi mitään lisätä, se on alusta loppuun Jumalan suurta armoa. Mutta, niin kuin täällä on hyviä todistuksia kuultu, me olemme Kristuksen kirje. Me olemme Kristuksen kirje tässä maailmassa ihmisten keskellä. Ja koska me olemme Kristuksen kirje, meidän tulee pyrkiä hänen kaltaisekseen, että me olisimme uskottavia. Että me todistaisimme hänestä, niin kuin ollaan kuultu täällä.
minä ja sinä, kukin meistä olemme avainasemassa jonkun toisen pelastumisessa. Ja meidän vaelluksemme näyttää joko tietä Jumalan luo tai poispäin hänestä. Täällä ollaan kuultu todistuksia, kuinka Susanna, Leena, Vesa on näyttänyt tietä Jumalan luo väkevällä tavalla. Raamattu sanoo, että pelastakaa niitä, joita surmapaikalle viedään. Meidän kuuluu olla, meillä ei ole sama tehtävä, eikä Jumala puhu meille samoista asioista, mutta Kristuksen kirjeitä me olemme siellä, missä me olemme ja elämme ja keitä meidän ympärillä on. Ja selvää on, että me tarvitsemme paljon, paljon kasvatusta, että me kykenemme lähimainkaan siis Jeesuksen työtä täällä maan päällä jatkamaan. Tämä Raamatun sana on meille ensisijainen kasvattaja, Pyhä Henki meissä, armolahjat ja yhteys toisiin uskoviin. Kaikkea tätä me tarvitsemme. Ja ehkä jollakin muullakin on tuota joskus sellainen mieli, itselläkin silloin tällöin on, kun aina ei, niin kuin tuossa kuultiin, että ihmiset ei aina tykkää meistä eikä meidän sanomisista ja teoista, niin joskus kuulla ihan henkilökohtaista palautetta Jeesukselta. Mulla oli kerran tällainen tilanne, mä koin, että eräät ihmiset oli skipannut mut yli laidan, hylännyt, johon mä en ollut antanut mielestäni mitään, ei mitään järjellistä syytä, en keksinyt, mutta se haavoitti mua syvästi. Ja itkin paljon, rukoilin paljon. Sitten näissä tunnelmissa kerran sanoin Herralle, että Herra, millaisena sinä näet minut? Siitä ei mennyt kauaa aikaa, kun mulle soitti eräs henkilö, joka ei koskaan aikaisemmin ollut mulle soittanut. Ja hän aloittaa puhelunsa näin, että Jumala käski hänen soittaa sinulle. Jeesus sanoo sinusta, sinä olet sellainen ja sellainen ja sellainen, ja siitä seuraa sitä. Täysin vastaus siihen kysymykseen, kun mä kysyn, mitä sinä Herra minusta ajattelet? No, katsotaan kolmea ryhmää, keille Jeesus antoi palautetta maan päällä kulkiessaan. Kolmea ryhmää. Aloitetaan fariseukset ja kirjanoppineet. Tämä on meille tuttua asia. Eli uskonnolliset ihmiset, Jumalan sanan tuntijat. Matteuksen evankeliumin 23 luku on omistettu melkein tälle palautteelle. Ja siellä Jeesus aloittaa näin. Puhuu kansalle ja opetuslapsilleen. Mooseksen istuimella, eli Jumalan sanan opettajina, istuvat kirjanoppineet ja fariseukset. Sen tähden, heidän asemansa tähden, tehkää ja pitäkää kaikki, mitä he sanovat. Mutta älkää tehkö heidän tekojensa mukaan, sillä he eivät tee niin kuin he opettavat. Ja sitten tässä luetellaan tässä luvussa sitten näitä tekoja, joista meidän ei pidä ottaa mallia. Ja niistä sitten tässä on poiminut joitakin. Jeesus sanoo heistä, he tekevät kaikki tekonsa sitä varten, että ihmiset katselisivat heitä. He haluavat kunniapaikkoja, tervehdyksiä tuolla kadulla, titteleitä. Jeesus sanoi heille kovan sanan, te suljette taivasten valtakunnan ihmisiltä. Itse te ette mene sisälle ja sisälle meneviä te olette estäneet. Tämä on todella vakavaa. He olivat ahneita, ihmiskunnian tavoittelijoita. Ja Jeesus moitti heitä siitäkin, että he näen vuoksi pitävät pitkiä rukouksia. Ja sitten tämä ulkonainen hurskaus. He antoivat kymmenykset jopa pienistä maustekasveista, mutta ei väliä oikeudesta, laupeudesta, uskollisuudesta, jotka on niitä tärkeimpiä ominaisuuksia, joita Jumala meiltä haluaa, jotka on juuri sitä suositusta, koska Jumala on sellainen. Eli niin kuin Jeesus sanoo vertauksella, he siivilöivät hyttysen, mutta nielevät kamelin. Ulkoapäin he ovat hurskaita, mutta sisältä täynnä tekopyhyyttä ja laittomuutta. Tällaisia tekoja, joista meidän ei pidä ottaa mallia. Ja kansakin näki
erotuksen Jeesuksen ja heidän välillä. Ja kansassa sanottiin näin, että todettiin, että hän opettaa niin kuin se, jolla on valta, eikä niin kuin kirjan oppineet. Kerrankin synagogassa oli mies, jonka käsi oli surkastunut, ja siellä heti sitten, kun Jeesus oli paikalla, niin nämä fariseukset kirjanoppineet pitivät häntä silmällä, että parantaako Jeesus tuon sairaan miehen, että voisivat häntä syyttää sabatin rikkomisesta. Niin Jeesus tiesi heidän ajatuksensa, hän katsahti vihaisena ja murheissaan heihin heidän sydämensä paatumuksen tähden. Ja täällä Matteuksen 15. luvussa sanotaan näin. Jeesus toteaa jossakin vaiheessa heistä nämä sanat. Tämä kansa kunnioittaa minua huulillaan, mutta sen sydän on kaukana minusta. Turhaan se palvelee minua opettaen oppeja, jotka ovat ihmisten käskyjä. Ja sitten Jeesus sanoo heille, antakaa almuksi se, mikä on sisällä. Eli he eivät koskaan olleet antaneet omaa sisimpäänsä, sydäntänsä Jumalan hallintaan. Ja siitä kaikki se mätä johtui, mitä heidän sisällään oli. Siellä ei hallinnut Jumalan henki, vaan siellä hallitsi tämän maailman ruhtinas, niin kuin Jeesus eräässä yhteydessä sanookin. Ja tämä sydämen pimeys ja tekopyhyyden huippu, se oli oikein sitten, niin kuin mä olen tämän kerran ennenkin sanonut täällä, toteutui, kun Jeesusta vietiin tuomittavaksi, niin juutalaiset veivät Jeesuksen Kaifaksen ylipapin luota maaherran palatsiin. Oli varhainen aamu. He eivät itse menneet sisälle palatsiin, etteivät saastuisi, vaan voisivat syödä pääsiäisaterian. He viettivät sitä vanhan liiton pääsiäistä siis. Ja siinä oli juutalaisilla oli nämä rituaalisäännöt, mikä saastuttaa ja näin. Ja he eivät halunneet sitä menettää, sitä rituaalista puhtautta. Mutta eivät välittäneet siitä, että heidän käsissään on kohtaan Jumalan pojan verta. Todellinen uhrikaritsa seisoo heidän edessään, mutta he olivat täysin sokeita. Matteus 23, Jeesus 5 kertaa sanoo, että tyhmät ja sokeat. Mutta tämä ei ollut vain Jeesuksen ajan ongelma. Fariseuksia ja tätä henkeä on aina ollut jo täällä satoja vuosia ennen. Jesajan kirjassa sanotaan näin. Jumala sanoo kansalleen, tämän otsikko on ulkonainen, Jumalan palvelus on turhaa. Mitä merkitsevät minulle teidän runsaat teurasuhrinne? Minä olen saanut kyllikseni näistä uhreista. Ei minua miellytä näiden eläinuhrien veri. Älkää enää tuoko minulle turhaa ruokauhria. Uhrisavu iljettää minua. En voi sietää teidän juhlianne. Minun sieluni vihaa teidän juhlianne ja juhla-aikojanne. Niistä on tullut minulle kuorma, jota olen väsynyt kantamaan. Kun te ojennatte kätenne, minä peitän teiltä silmäni. Vaikka kuinka paljon rukoilisitte, minä en kuule, sillä teidän kätenne ovat verta täynnä. Samaa myöskin Aamos, samoja ajatuksia. Jumala sanoi Aamoksen kautta. Minä vihaan, minä halveksin teidän juhlianne, enkä mielly teidän juhlakokouksiinne. Vie pois minun edestäni virsiesi pauhu, en tahdo kuulla harppujesi soittoa. Siis Jumalahan oli itse määrännyt Israelille juhlaajat. Se on Jumalan tahto. Jumalalle mieluista, ja Herra siunatkoon kaikki kesäjuhlat, niin kuin nyt on kuultu, konferenssissa on oltu, ja muilla juhannusjuhlilla, ja niitä on pitkin kesää, taitaa tulla radiodeissa tänäkin päivänä. Herra siunatkoon kaikki suviseurat, herättäjäjuhlat, mitä on kohta Vaasassa ja näin. Herra siunatkoon nämä, mutta miksi Jeesus sitten puuttui näin, miksi hän ei jättänyt heitä vaan omaan arvoonsa, mitä noiden arvostelusta? Sen takia tietysti, niin kuin ymmärrämme, että he olivat kansanopettajia, esikuvia, heillä oli vaikutusvalta koko kansaan ja heitä kunnioitettiin. Ja Raamattu sanoikin älkeen, että aivan monet teistä ryhtyikin opettajiksi, sillä me saamme sitä kovemman tuomion. Ja niinpä Jeesus sitten sanoikin heille jossain vaiheessa, että Jumalan valtakunta otetaan teiltä pois,
koska he eivät ole sen arvoisia. Ja annetaan kansalle, joka tekee sen mukaista hedelmää. Ja mitä tämä hedelmä on? Jesajassa sanotaan, että kansa, jonka minä olen itselleni valmistanut, on julistava minun kiitostani. Se kansa, se hedelmä on kiitosta, kiitosuhria. Se sydän, joka on annettu Jumalan haltuun, Jumalan pyhän hengen johtoon, se tuottaa luonnostaan kiitosta. Ei orjanta puraa ja ohraketta. Mutta vaikka Jeesus puhui kovia sanoja tälle ihmisryhmälle, niin hänkin näki heissä kuitenkin yksilön. Kerran tuli hänen puheilleen yksi heistä, ja siinä kun vaihtoivat ajatuksia, niin Jeesus noterasta tämä vastasi viisaasti hänelle. Ja Jeesus sanoi, sinä et ole kaukana Jumalan valtakunnasta. No, tämä, niin kuin jo katsottiin, niin tätä on ollut vanhan liiton aikana, farisialaista henkeä. Sitä oli Jeesuksen aikana, sitä on tänäkin aikana. Tänäkään aikana emme voi ummistaa silmiämme siltä. Ja Raamatun tutkijat ovat arvelleet, että humanismi on tänä päivänä kristinuskon suurin vihollinen. Eli ihmisyys, ihmisyyden korostaminen, rakkaus ilman totuutta. Se on ovella eksytys. Vedotaan Jumalaan, Jumala rakastaa kaikkia, mutta se on rakkaus ilman totuutta. Ja se ei ole Jumalasta sellainen rakkaus. No, jätetään fariseukset ja kerranoppineet rauhaan. Tarpeeksi kuultu heistä ja kovempiakin sanoja. Jeesus heille sanoi, mitä tässä on tuonut esille, ja muistamme ne kaikki evankeliumista. Sitten, jos fariseukset ja kirjanoppineet olivat Jumalan lain tuntijoita ja asiantuntijoita uskonnollisissa asioissa, niin toinen ryhmä on sitten taas toisesta ääripäästä. Pakanat, joille ei ole vielä annettu mitään. Ei vielä mitään. Jeesus oli omiansakin kieltänyt, älköön tienne viekö pakanoiden luokse, ei edes Samariaan. Niin kerran tulee roomalainen sadanpäällikkö hädissään Jeesuksen luo. Hänen palvelijansa oli halvaantunut ja kovissa tuskissa. Ja hän oli kuitenkin kuullut Jeesuksesta ja Jeesus oli juuri Kapernaumissa, missä tämä sadanpäällikkökin. Ja Jeesus lupaa, että minä tulen ja parannan hänet. Mutta tällä oli niin arka tunto tällä roomalaisella sadanpäälliköllä, että hän sanoi, että ei, minä en ole sen arvoinen, että sinä tulet minun kotiini. Sano ainoastaan sana, niin minun palvelijani paranee. Ja hän kertoi esimerkin. Hän on sadanpäällikkö, mutta hänellä on, hänen yläpuolellaan on hierarkiassa muita. Ja hänen alapuolellaan on muita. Ja kun minä sanon sotilaalle, mene sinne, hän menee. Tai tule tänne, hän tulee. Niin nyt hänen ajatuksensa on tämä, jos vain Jeesus sanoo sairaudelle, mene, niin sairaus menee. Ja tässä tuli ilmi hänen uskonsa. Ja tätä Jeesus ihmetteli. Jeesus ihmetteli. Näin suurta uskoa en ole löytänyt Israelista keneltäkään. Ja hän sanoo, tapahtukoon sinulle niin kuin uskot. Ja sillä hetkellä palvelija parani. Sitten toinen tapaus. Muistamme nämä tuttuja evankeliumeista. Kanaanilainen nainen tulee hädissään. Jeesus liikkuu siellä Tyyron ja Siidonin seuduilla ja äiti saa siitä kuulla, vaikka Jeesus yritti sielläkin olla vähän niin kuin salaa. Mutta hänellä oli hätä. Me ymmärrämme, mikä hätä on äidillä, jonka pienessä tyttäressä on riivaaja. Tämä voi tuntua oudolta, että pienessä tyttärissä on riivaaja, mutta näin se on, näin täällä sanotaan. Mä oon kerran kohdannut pienen lapsen, jossa oli riivaaja. Mä en voinut siihen millään lailla puuttua, koska se tapahtui kaupassa, mutta se oli ihan selvä tapaus. Se oli talviaikaa. Mä olin kaupassa muulla paikkakunnalla 10 vuosia sitten. Ja yhtäkkiä mun jalkojen juureen tulee pieni tyttö, joka alkaa sihisemällä puhua mulle ja koko ajan halveksia. Sulla on ruma takki! Ja sihisemällä koko ajan puhuu mulle.
Ja se seuraa koko ajan mua, se jätti äitinsä ja ihan mun vierellä kulkija sihisi koko ajan. Sitten kun mä maksoin ostokseni, menin autolle, se tuli vielä autonkin luo mun perään. Ja koko ajan halveksijan puhui minusta. Mä sanoin, että palaa nyt äitisi luo, Jeesus rakastaa sinua, mene nyt äitisi luo takaisin. Tämä on mahdollista. No, tällä äidillä oli hätä. Pienestä tyttärestä. Riivaa ja vaivaa kauheasti minun tytärtäni. Me muistamme, että Jeesus yritti torjua tämän naisen, koska hän oli pakane ja Jeesus perustelikin. Ei minua ole lähetetty muiden kuin Israelin huoneen kadonneiden lammasten tykö. Ja sitten hän vielä sanoi, että ei ole oikein antaa lasten leipää koiranpenikoille. No sitten opetus lastenkin sydäntä alkaa jo särkeä, että päästä nyt tuo nainen, se huutaa meidän peräämme. Niin tämä nainen vetoaa tähän, ottaa kiinni tästä Jeesuksen omasta sanasta ja sanoo, että syöväthän penikatkin, kuinka alentavaa on todeta olemassa penikka, joita mekin olemme pakanoina, pakana kristittyin. Syöväthän penikatkin pöydän alla lapsilta putoilevia muruja. Tähän Jeesuksen oli pakko reagoida. Ja niin hän antaa palautetta tälle naiselle ja sanoo, suuri on sinun uskosi, tapahtukoon sinulle niin kuin tahdot. Siitä hetkestä hänen tyttärensä oli terve. Toinen evankeliumi sanoo saman asian, tämän sanasi tähden, mene, riivaaja on lähtenyt tyttärestäsi. Nämä kaksi tapausta, sadanpäällikkö ja tämä kanaanilainen nainen, ne saivat hädässään kuulla sen ihanimmat sanat, mitä jokainen meistä haluaa hädässä kuulla. Tapahtukoon sinulle niin kuin uskot, tai tapahtukoon sinulle niin kuin tahdot. Nämä pakanat saivat kuulla nämä sanat Jeesuksen suusta. Jeesusta kosketti tämä sanaan vetoava hellittämätön usko. Ja hän lähetti parantavan sanansa, siis parantavan sanansa, kumpikaan ei ollut paikalla. Palvelija oli siellä kotona tuskissa ja tytär oli kotona. Mutta Jeesuksen sana parantaa, että parantaa tänäkin päivänä. Elikkä suurin usko ei ole aina niillä, jotka käy joka viikko sanan kuulossa ja kirkossa uskollisesti. Suurin usko voi olla sillä, joka saa vain niitä murusia. No sitten viimeinen ryhmä. Eli me, Jeesuksen lähipiiri, opetuslapset. Tämäkin on meille tuttua asiaa. Siellä Jeesus oli opetuslastensa kanssa kerran Genetsaretin järvellä. Ja se järvihan on tunnettu siitä, että siellä myrsky saattaa syntyä aivan varoituksetta. Ja kerran sitten taas aallot syöksyivät veneeseen ja se oli täyttymäisillä, mutta tämä oli se kerta, kun Jeesus nukkui siellä veneen päässä. Ja opetuslapset tulevat hänet herättämään ja sanoivat, opettaja, etkö välitä siitä, että me hukumme? Hukumme, kun Jeesus on mukana veneessä. No, meitä se naurattaa, mutta ei se naurun paikka ole. No, Jeesus herää ja nuhtelee tuulta ja järveä. Mutta sitten hän nuhtelee opetuslapsia. Miksi olette peloissanne, te vähäuskoiset? Eikö teillä vieläkään ole uskoa? Tuntuuko kohtuuttomalta hätätilanteessa, että kuulee tällaiset sanat? Eikö teillä vieläkään ole uskoa, kun hätä on ilmeinen ja vene aikoo jo täyttyä ja järvi myrskyää? No sitten, nämä on ihan lyhyitä katsauksia. Pietari yritti kävellä järven päällä, kun Jeesus tuli yövartion aikana. Silloinkin aallot ahdisti heitä. Jeesus käveli järven päällä ja hän rohkaisi Pietaria. No Pietarihan aloite lähti. Jeesus sanoi, Pietari sanoi, että jos sinä olet Herra sinä, niin käske minun tulla luoksesi. Ja Jeesus sanoi, että tule. Ja niin Pietari käveli, mutta muistamme, että kun hän siirsi katsensa niihin aaltoihin ja tuuleen, niin hän alkoi vajota. Niin Jeesus sanoi hänelle, sinä vähäuskoinen, miksi epäilit?
Onko tähän uskoinen, jos ei pysty kävelemään järven päällä? Ja no, tästä voi kysyä, että nähdäänkö yliluonnollinen Jeesus aaveena nykyäänkin, eikä uskalleta kutsua häntä veneeseen. No sitten välähdys. Sieltä kun Jeesus on, hän yrittää silloinkin etsiä lepopaikkaa, mutta tuhansin määrin tulee ihmisiä kuulemaan häntä. Hän opettaa heitä, mutta sitten ilta on tulossa ja opetuslapset sanovat hänelle, että päästä kansa ostamaan ruokaa. Niin Jeesus vastaa yllättäen heille, antakaa te heille syödä. About 10 000 ihmistä, 5 000 miestä plus seuralaiset ja perheet. Antakaa te heille syödä. Siinä on varmaan suu loksahtanut auki. Ja opetuslapset alkaa tehdä järjen laskelmia. 5 leipää, 2 kalaa, mutta mitä ne ovat näin monelle? Ja sitten ne pohtii keskenään, että pitäisikö meidän 200 denarilla lähteä ostamaan leipää, että kukin saisi edes vähän. Se on heti alkaa mennä tässä järjen tasossa, nämä meidän reaktiot, meidänkin aivan yhtä hyvin. Sitten toinen evankeliumi sanoo näin, että mistä ostaisimme leipää näiden syödä? Mutta sen Jeesus sanoi koetellakseen heitä, sillä hän itse kyllä tiesi, mitä aikoi tehdä. Mekin voimme joutua mahdottomiin tilanteisiin, niin kuin oli tämä Leenankin tilanne. Mutta Herra tietää, miten hän sen ratkaisee. Herra tietää, mistä apu tulee. No sitten viimeinen välähdys. Opetuslapset ja Jeesus on taas veneellä menossa järven yli. Sitten opetuslapset muistaa, että he eivät muistaneet ottaa leipää mukaansa. Ja Jeesus kuulee sen keskustelun. Ja sitten hän alkaa heille antaa palautetta. Te vähäuskoiset, miksi puhutte, ettei teillä ole leipää? Ettekö vieläkään käsitä? Ettekään ymmärrä? Onko teidän sydämenne kovettunut? Opetuslapset näki siellä arjen keskellä paljon ja uusia ihmeitä Jeesuksen seurassa, mutta seuraavassa hetkessä taas oli niin kuin ei niitä olisi tapahtunutkaan. Jeesus oli ruokkinut tuhansia ihmisiä, mutta sitten ei ollut leipää sille yhdelle venekunnalle ihan hetken päästä siitä. Ja siinä Jeesus sitten tenttaakin heitä, että ettekö muista niitä 5 leipää ja 2 kalaa, kuinka monta korillista te keräsitte sen jälkeen? Ja oppilaat vastaa, 7. Ja se toinenkin tapaus, kuinka monta korillista keräsitte tähteitä silloin, kun ruokittiin niin ja niin monta. Ja taas oppilaat vastaavat. Jeesus kertaa näitä. Mutta tämä riittää esimerkiksi siitä, että eikö tämä ole aika yllättävää palautetta Jeesuksen omille? Kuinka korkealla se rima oikein on? Eikö Jeesus vaadi aivan mahdottomia asioita omiltaan? Saa vähän uskoisen nimen, jos ei pysty kävelemään järven päällä. Ja on vähän uskoinen, jos ei pysty ruokkimaan 10 000 ihmistä tuosta vaan. No, Jumala on aina ollut sellainen, että hänen antamansa tehtävät ovat aina ylimitoitettuja meille. Niin kuin ollaan täällä monesta suusta kuultu jo, niin on aina ylimitoitettuja meille, että me ymmärrämme oman paikkamme ja riippuvaisuutemme elävän Jumalan läsnäolosta. Täällä jo Israelin autiomaavaelluksen jälkeen Jumala muistuttaa Mooseksen kautta kansaa. Kuule Israel, sinä menet nyt Jordanin yli karkottamaan kansoja, jotka ovat sinua suurempia ja väkevämpiä, ja joilla on suuria taivaaseen asti ulottuvia kaupunkeja, linnoitettuja kaupunkeja. Tiedä siis tänä päivänä, että Herra sinun Jumalasi käy itse sinun edelläsi. Niin kuin kuluttava tuli, hän hävittää heidät ja nujertaa heidät sinun edessäsi,
ja sinä voit karkottaa ja tuhota heidät nopeasti, niin kuin Herra on sinulle puhunut. Jumala haluaa pitää meidät riippuvaisina itsestään, ja Jeesuskin sanoi siellä viinipuun vertauksessaan, ilman minua te ette voi mitään tehdä. Ja sitten Jeesus sanoi myöskin näin, että jolle on paljon annettu, paljon uskottu, siltä sitä enemmän kysytään. Meillä on paljon enemmän kuin oli kirjanoppineilla ja fariseuksilla. Heilläkin olisi ollut Jeesus ja kaikki tämä, mutta he torjuivat sen. Meillä on Jeesus, hänen voimallinen sanansa. Meillä on Jeesuksen veri. Meillä on pyhä henki, puolustajamme. Meillä on ylösnousemusvoima. Sama voima, joka herätti Jeesuksen kuolleista, asuu teissä, sanoo roomalaiskirja 8. Meidän on annettu tuntea Jumalan valtakunnan salaisuudet, joita kaikkien ei ole annettu tuntea. Ja Jeesus sanoi, joka uskoo minuun, myös hän on tekevä niitä tekoja, joita minä teen, ja suurempiakin kuin ne ovat. Jeesus sanoi myöskin, lahjaksi olette saaneet, lahjaksi antakaa. No, me voimme tavalliset riviseurakuntalaiset voi sanoa, että no mitä mä oon saanut lahjaksi. Mutta mieti kuinka paljon me ollaan saatu lahjoja, mutta niistä on tullut meille arkipäiväisiä. Me emme enää ymmärrä, että ne on yliluonnollisia. Saada synnit anteeksi, syntikuorma pois, syyllisyys pois. Ei tämä ole pieni asia. Se on valtava asia. Monet tekee itsemurhan sen takia. Jumala antaa meille voiman antaa toisille anteeksi, raskaitakin asioita, Jumalan voimasta. Siihen kysytään vain meidän suostumustamme, että Jumala antaa meille tahdon ja voiman tehdä niin. Isä, meidän rukouksessa rukoiltiin, älä saata meitä kiusaukseen. Meillä on Jumala, joka voi varjella meidät kiusauksilta ja saada meidät voittamaan kiusaukset. Jumala antaa vapauden himoista. Mä tulin uskoon, niin. Mä olin kiinni tupakassa silloin 70-luvun puolivälin tienoilla. Mä olin kiinni tupakassa ja mä olin viikon verran ollut uskossa ja sitten mulla oli taas tupakka kädessä. Ja yhtäkkiä mä koin siinä, vaikka mä olin yksin huoneessa, mä koin yhtäkkiä, että Jumalan silmät oli aivan lähellä. Ne oli aivan tässä näin lähellä. Ja mä käännyinkin katsomaan siihen suuntaan, vaikka en mitään nähnyt. Ja mä sanoin Jumalalle, sä et taida tykätä tästä. Jumalan silmät oli läsnä. Ja mä olin antanut viikkoa aikaisemmin elämäni hänelle yöllä yksinäisyydessä. Siihen loppui mun tupakointi. Jumalan yliluonnollinen apu otti pois himon. Ja niin on käynyt. Varmaan meidän kaikkien kohdalla jostakin himosta. Me olemme saaneet kokea fyysistä ja henkistä parantumista. Mutta onko siitä tullut meille arkipäiväistä? Me vaan vaaditaan nyt päänsärky pois ja niin edelleen. Me olemme saaneet kokea työ- ja talousasioissa Jumalan yliluonnollista johdatusta, apua, ratkaisuja. Tämä on kaikki yliluonnollista. Matka luonnollisesta yliluonnolliseen on loppujen lopuksi tosi lyhyt. Se on tosi lyhyt. Mä kerron, kuinka lyhyt se on. Muutamat tämän tietää. Siitä on kauan aikaa. Mun lapset on jo kaikki nelikymppisiä, mutta silloin he olivat vielä yläasteella. Ja sitten oli vanhempainilta. Ja mä menin vanhempainiltaan. Ja me elettiin perheenä vähän haasteellista aikaa silloin. Ja mä olin ollut ennen sinne menoa rukouksessa ja Jumala oli juuri vienyt mut tällaiselle kirkastusvuorelle. Mulla oli aivan ihana kokemus Jumalan kanssa. Harmi vain, kun piti lähteä sinne vanhempainiltaan. No sitten siellä illassa tuli myöskin ohjelmanumerona opiskelijoiden, oppilaiden bändi soitti kappaleen. Minä arvasin, että se on tietenkin se on joku tämmöinen iskelmän tyyppinen. No ei siinä mitään, kyllähän se olisi ollut kiinnostava kuunnella, mutta mä en tuntenut niitä nuoria. Mutta enemmän mua harmitti se, että mä olen aistiyliherkkä, että
entä jos mä menetän tämän taivaallisen läsnäolon, joka mulla oli tänne tullessani? Mä en halua sitä menettää. Ja mä pyysin, Herra, sulje mun korvani. Ja tämä ryhmä alkoi soittaa. Ja tämä oli, nuori tyttö oli sitten solistina. Kun hän oli 3 ensimmäistä sanaa sanonut, siitä se leikattiin poikki. Sen jälkeen mä en kuullut yhtään mitään, en edes kaukaa. Mä vajosin aivan jonnekin ihanaan Jumalan läsnäoloon. Muutaman minuutin täyteen hiljaisuuteen. Mä kengän panin silmät kiinni kengän pohjien läpi. Mä tunsin, kuinka se parkettilattia, ruokasalin lattia tärisee musiikin voimasta. Mutta mä en kuullut yhtään mitään. Mä vain kiittelin Jumalaa. Yli luonnollista Jumalaa. Sitten mä avasin silmäni ja mun korvat avattiin, kun tyttö oli lopettanut laulamisen ja instrumentitkin oli vaikeenemassa. Nämä viimeiset soinnut sieltä kaikui, mutta enää ei soitettu. Siinä vaiheessa mun korvat avattiin ja mä palasin taas sinne vanhempainiltaan. Näin lyhyt matka on luonnollisesta yliluonnolliseen. Mutta se kysyy vain meiltä kuuliaisuutta. Kuuliaisuutta, kun Jumala alkaa meille puhua, että me tottelemme. Ei kysytä järjeltä, niin kuin Paavali sanoi, en ensinkään kysynyt lihalta ja vereltä. Ei ihmisiltä, ei omalta itseltä, onko tässä järkeä. Vaan ollaan kuuliaisia Herralle. Niin hän puhuu enemmän, näyttää enemmän ja sitä mukaan. Meillä tulee usko siihen, mitä hän voi tehdä. Kun Pietari halusi kokeilla sitä järven päällä kävelemistä, niin ei Jeesus sanonut hänelle, ei, älä ota sitä riskiä. Älä ota sitä riskiä, ei se onnistu. Jeesus sanoi, että tule. Ja päinvastoin nuhteli, miksi epäilit, ettei se onnistuisi. Eikö meillä ole tärkeämpää, mitä Jeesus sanoo meistä? Eli tällä vähän sellaisella tylyhköllä reaktiolla, mitä palautetta Jeesus omillensa antoi. Hän haastaa meitä kasvamaan, ymmärtämään. Meillä on paljon maata valtaamatta. Todella paljon. Meillä on pyhässä hengessä luvattu se kaikki. Ja me saamme pienin askelin vallata sitä maata. Ja sitä mukaan vahvistua, kun Israel meni luvattuun maahan, niin Jumala sanoi, että ei hän kerralla karkoita niitä pakanakansoja pois. Muuten, kun Israelin kansa ei pysty lisääntymään niin nopeaa, he eivät voi vallata sitä maata niin nopeasti. Villipedot lisääntyy, se koituu heille vain vahingoksi. Eli meitäkin kasvatetaan vähän ja me vahvistumme ja sitä mukaan Jumala karkottaa niitä vihollisia meidän tieltämme. No, katsotaan sitä ihan lopuksi ja lyhyesti. Jeesus antoi palautetta omilleen myöskin kirjeitse. Ja niistä voi lukea ilmestyskirjan 2 ja 3 luvuista. Ihan lyhyesti yhdellä lauseella yritän nämä mennä läpi. Efesoksen seurakunta. Jeesus antaa heille palautetta, hyvää palautetta, kiitosta teoista, vaivannäöstä, kestävyydestä. Mutta sitten tulee yksi miinus, pitkä miinus. Sinä olet hylännyt ensimmäisen rakkautesi. Ja se oli niin vakava asia Herran silmissä, rakkauden puute, että ellei seurakunta tee parannusta, sillä ei olisi tulevaisuutta. Me emme voi olla Jeesuksen suosituskirjeitä ilman rakkautta. Smyrnan seurakunta ei saanut yhtään moitetta. Se oli ahdistettu, vainottu seurakunta. Se sai Jeesukselta myötätuntoista lohdutusta, toivon ja rohkaisun sanoja, koko kirje. Pergamonin seurakunta. Siellä annettiin tunnustusta, että he olivat pysyneet uskossa vaikeissa oloissa. Ja siellähän oli, niin kuin sanotaan, se saatanan valtaistuin, muistaakseni Pergamonissa juuri. Mutta sitten tuli vakavaa moitetta, että seurakunnassa sallittiin haureuden, eksytyksen ja pakanallisten tapojen niin kuin ilmenemistä.
Tyatira sai kiitosta teoistaan, rakkaudesta, uskosta, palvelusta, kestävyydestä. Mutta sitten tuli heillekin vakava moite. Siellä oli henkilö, jonka sallittiin vietellä Jumalan palvelijoita haureellisuuteen ja pakanallisiin tapoihin, maailmallisuuteen. Sardeen seurakunta oli nimellisesti elossa, mutta Jeesuksen silmissä kuollut. Jeesus näkee totuuden meistä. Seurakunta oli Herran silmissä kuollut ja sen takia sille tuli vakava kehotus parannukseen ja valvomiseen, niin kuin täällä sisarkin toi esille tämän valvomisen tärkeyden, kuinka tärkeä se on juuri meidän sukupolvelle. Siellä kyllä Sardeksessa muutamille uskollisille annettiin tunnustusta, että he eivät ole tahranneet vaatteitaan. Ja he ovat arvollisia käymään Jeesuksen kanssa. Sitten Philadelphia, jonka nimi tarkoittaa veljesrakkautta. Tällekään seurakunnalle ei tullut yhtään moitetta. Sen voima oli vähäinen, mutta sitä ei sanota negatiivisessa mielessä, ei ollenkaan. Vaan se seurakunta oli noudattanut Jumalan sanaa. Se sanotaan kahteenkin kertaan, ja Herra tekee vastapalveluksen. Koska sinä olet ottanut minun kärsivällisyyteni sanasta vaarin, niin minä myös otan sinusta vaarin ja pelastan sinut koetuksen hetkestä. Sitten viimeisenä Laodikean seurakunta. Se oli taas poikkeuksellinen seurakunta, ei mitään kiitoksen sanaa, ei yhtä ainoata tunnustusta. Pelkkää ja vakavaa moitetta, parannuskehotuksia. Jeesus kumosi kaikki seurakunnan omat luulot tilastansa. Seurakunta oli niin itse riittoinen, että Jeesus halusi oksentaa sen ulos suustansa. Ja Jeesus sanoikin olevansa oven ulkopuolella. Näistä, mitä palautetta Jeesus antoi kirjallisesti näille seurakunnille, me voimme ottaa opiksi ja pyrkiä siihen, mistä tulee kiitosta. Tutkia, mikä on Jumalan tahto ja hänen mielensä mukaista meidän omalla kohdallamme. Aamen. Jeesus aina tahdon luottaa ja sen tunnustaa, sen tunnustaa. Sun nimes Jeesus aina tahdon luottaa, ei oo suurempaa, ei sua suurempaa. Sun nimessäs on kirkkaus ja voima. Se yön karkoittaa, se yön karkoittaa. Sun nimessäs on kirkkaus ja voima, ken sen tunnustaa, niin voittaa hän saa. Sä kaikkeeni on, sä Jeesus mun kaikkeni on.
tässä vaiheessa, jos joku kaipaa rukousta tai sielun hoitoa, niin siinä on mahdollisuus ja muussa tapauksessa voi mennä kahville tai teille. Ja, että jos kaipaa rukousta, niin täällä on sielunhoitajia paikalla ja rukousavustajia. Ja kiitos nyt kaikille, jotka ovat olleet mukana tässä, ja Pirkolle kiitos hyvästä puheesta ja Ilpolle laulusta ja kaikille meille, että ollaan oltu täällä mukana. Ja oli taas hieno iltatunni. Thank you.